Pihalla on tyhjä toimeton pläntti maata ja lapsilla tylsää. Se on uima-altaan paikka. Nyt asennetaan uima-allas omakotitalon pihaan. Homma on helpompaa kuin miltä se massiivisuudessaan kuulostaa. Kaivannon reunat tulee tukea tai tiivistää ja pohja salaojittaa. Tasoitetulle pohjalle asennetaan 50 millin routaeristelevy. Niiden saumat teipataan säntillisesti ilmastointiteipillä kiinni toisiinsa. Lopuksi mittaa ja piirrä altaan muoto eristelevyyn. Pohjien teko on kaikkein tärkein vaihe, joten tässä ei kannata hutiloida. Ja sitten itse uima-allas tai pikemminkin sen osat. Ensin avaa kaikki paketit allasmuovia ja allaspeltipakettia lukuun ottamatta. Tutustu tuotteisiin ja samalla tarkasta niiden lukumäärä. Ensimmäinen vaihe on koota vinotuet välipantoineen. Vinotukiin kiinnitettäviin painelevyihin porataan reijät ja painelevy kiinnitetään vinotukeen 8 mm halkaisijaltaan olevilla pulteilla. Viimeiseksi vinotukiparin väliin asennetaan välipanta. Tässä tapauksessa vinotuet katkaistaan, koska allas voidaan tukea lähellä olevan talon perustukseen. Katkaisemattomien vinotukien alle asennetaan betonilaatat. Laatan yläpinnan tulee olla 5 cm alempana kuin altaan pohja. Tällöin laatan päälle tuleva vinotuki asettuu juuri oikealle korkeudelle. Mikäli allas asennetaan lähelle kalliota tai kuten tässä lähelle rakennuksen perustuksia, niin betonilaattaa ei tarvita. Katkaistu vinotuki voidaan tukea suoraan kallioon tai talon perustukseen. Vinotukien jälkeen asennetaan altaan pohjakiskot ja allaspelti. Allaspeltiä ei kannata asentaa tuulisella säällä. Pelti toimii purjeen tavoin ja on tuulen puuskissa arvaamaton käsitellä. Aloita rullaus ohjaten peltiä samalla pohjakiskoon. Pellin asentaminen aloitetaan siitä kohtaa, mihin tulevat pumppu ja suodatin. Pelti teipataan kiinni ilmastointiteipillä noin 1 metrin välein. Pellin yläreunaan asennetaan yläkisko, joka antaa pellille asennuksen aikana tukevuutta. Kun pelti on rullattu auki, peltien päät kiinnitetään toisiinsa ruuveilla. Mikäli päissä on sentin tai 2 ero, asettuvat kiinnitysreijät kohdalleen ruuvatessa. Ruuvisauma teipataan yli useaan kertaan, näin ruuvin kannat eivät vahingoita allasmuovia ajan myötä. Mikäli pohjasta haluaa aavistuksen pehmeän, voi ennen allasmuovia asentaa solumuovin, mikä on lisävaruste. Muotoiltavien kulmaprofiilien avulla saadaan allas rakenteesta varma, varsinkin jos maa altaan alla liikkuu. Sitten on allasmuovin vuoro. Älä avaa allasmuovipakettia teräaseella. Allasmuovi levitetään mahdollisimman suoraksi altaan pohjalle. Mattapuoli tulee vettä vasten. Allasmuovin pituussuuntaisen keskisauman tulee asettua altaan keskilinjan myötäisesti. Allasmuovin pohjanmuotoinen sauma sen sijaan tulisi olla joka puolelta samalla korkeudella altaan pohjasta. Sitten vettä kehiin. Kylmällä ilmalla vesi voi olla hieman lämmintä, se helpottaa notkeuttamaan muovia. Kun vettä on altaan pohjalla noin sentti, voit aloittaa muovin suoristamisen. Ota käsillä kiinni allasmuovista, kädet selän takana ja nosta muovia. Hyppää hieman ilmaan ja samalla kopsauta kantapäillä muovia kohti reunaa. Reuna-alueen rypyt voi suoristaa, kun vettä on noin 30 senttiä. Altaan täyttyessä tarkasta, että pohjakiskot eivät pullota ja veden pinnasta on saman verran matkaa altaan yläreunaan. Kun vettä on altaassa noin 35 senttiä, voidaan muovi kiristää lopulliseen kireyteensä. Sitten on edessä muovilistojen asentaminen ja pystylistojen asennus, jonka jälkeen annetaan veden lorista. Altaan täyttymistä ei kannata jännätä, sillä siihen menee aikaa useita tunteja. Vettä tähän mahtuu nimittäin liki 25 000 litraa. Sillä välin kannattaa koota ja asentaa pumppu sekä suodatin. Altaan vesi pidetään puhtaana kloorin ja suodattimen avulla. Altaan ympärille voidaan asentaa terassi, mikä parantaa viihtyvyyttä altaan ympäristössä. Aikaa altaan asennukseen kannattaa varata 2 päivää.
Asennukseen tarvitaan 2 henkilöä, 4-6 kappaletta 30x30 betonilaattaa ja 3-6 rullaa ilmastointiteippiä sekä hieman ennakkoluulotonta sekä säntillistä otetta. Työmaalle on myös hyvä varata sähköt porausta ja laitteiden testausta varten.